Oletteko te joka kerta täällä odottamassa mua, että pääsette pilaamaan mun treenit? Joo. On hieno hattu. Mitä se tänne? Mistä noit saa? Meidän verkkokaupasta, setämiehet.com. Tuliko Nasreen? Tulin. Ihan mielisairaan, me vittu töihin. Kenen piti ajaa toi auto pois tuolta? Missä se oli? Jossain Oulussa. Melkein. Henri sanoi, että joo, sinä ajat sitten Mersun katos sieltä pois. Ei ajanut Henri. Mistäs noita hattuja saikaa? Näitä hattuja saa setämiehet.com verkkokaupasta. On nopea. Osta omasi. Nyt. Mistä noita saa? Ei tätä tyyliä saa mistä. Niin. Miksi kaikki voimamiehet pukeutuu oudosti? Ei kaikki. Ei. Mielisairaan niin. Pukeutuu. Kyllä on ihan tosi tyylikkäitäkin. Niin. Ja komeita ja menestyneitä voimamiehiä. Eikä sellaisia, jotka käy 2 kertaa päivässä hallilla treenaamassa, kun ei ole ikinä mihinkään. Ajatteko te tolla sinne? Joo. Kaikki? Joo. Ette aja. Eikö Henri aja? Me istutaan kyllä. Nyt lähettää. Joo, lähettää. Mitä olette, oletteko te puhunut mitä? Ollaan puhuttu jotain, joo. Mutta nyt tässä pitää yksi juttu vielä puhua. Sanoit sä, että se ei ole mikään lipasu ja luovutus. Se on 8 siipeä ja juoda kastike. Sen saa lopettaa, jos on paskat housussa. Ja se täytyy todistaa, että ne paskat on housussa. Ja siinä matkalla ei saa vielä paskoa housu. Teko paskaa ei saa. Nimittäin. Tänään me tehdään sellainen YouTube-video, mitä koko YouTube-katsojakansa rakastaa. Nimittäin me esitellään meidän varallisuutta omalla tapaa ja tehdään tulinen haaste. Sun varallisuutta. Mun varallisuutta. Nykyään... Ja me tehdään se tulinen haaste. Me hyvin menestyneet YouTubettajat esittelee niiden omaisuutta. Ja yleensä niin kuin autoja. Mä oon nimittäin ostanut 4-paikkaisen avo-urheiluauton. Ja me mennään tänään sillä huukkiin syömään tulinen haaste. Nastarenkat ja kaikki. Jännä, että tohon saa nastarenkat. Niin, siis varmaan oikeesti harva ajaa tollasella. Niin, talvella. Kyllähän toi enemmän niin kuin kesää ja katto auki ja vähän naisia kyyissä. Ja... Tuota on 4-paikkaisena kuitenkin. Joo. Mä otan kaikki 2-paikkaisena. Ei, kyllä ne. Se laittaa pikkusen lisää. Niin... Tuossahan on moottori samalla puolella, missä siis renkaat vetää. Niin kuin samassa päässä autoa on moottori, josta joo, se vetää. Joo. Siitä ja keltainen avoauto. Ja siitä, siitä harvinainen keltainen avo-urheiluauto, että siinä on myös vetokoukku. Kun näissähän on usein joku eläin, on hevonen tai joo, härkä tai joku, joo, niin näistä vinkkeistä varmaan voi jo vähän päätellä, että ne, kyllä. Mikä se ei ole. Ootko ikinä nähnyt tollasella kenenkään vetävän mitään? En niin, kyllä ole. Niin. Vittu miten on iso ovi, mutta sen takia se on urheiluauto. Niin, urheiluautoissa on isot ovet niin kuin kokosekseen. Joo. Mä otan tosta ton penkin pois tosta. Vanhan aikaa bensakone, ei ole mikään vitu hybridi. Kato, siinä on puppipenkki asennettu tonne eteen. Mikä on? Puppipenkki. Niin on irrotettava kuppipenkki. Ei, no. Tää on meidän viimeinen tulinen haaste näillä näkymin. Ja me ajateltiin, että tää niinku, jo legendaarinen, niinku, myyttisiin mittasuhteisiin kasvanut huukin siipihaaste saa olla se viimeinen tulinen haaste. Ihan viimeinen. Kaikki saa selättää sen. Se on tämän videon viimeinen. Joo. Mut siis enää ei tehdä. Ei. Ainakaan tällä videolla. Et nyt kannattaa katsoa, jos... Nyt on viimeinen. Siinä on jotain ihan helvetisti koville. Tuohon tulee tuohon alas se koville määrä. Niin. Ihan... Minkä tuo laiska tuottaja jaksaa nyt näpyttää. Kuinka kovaa tää kulkee? No... Ihan riittävän kovaa. Meneekö kaasu pohjassa? Menee. No niin. Se on mailimittari. Ei. Aika hyvin kiihtyy. No tästä mikä rekka ja sit, meidän sit perään. Tuottaja kun valitti tosta metelistä, niin missä urheiluautos ei ole meteliä? Onko tuottaja ikinä senne ollut urheiluauton kyydissä? 100. Nyt lähti jo varmaan joku kosturi.
No mistä urheiluautosta ei lähtis puskuriin? Niin. Onks tossa jotain lasikattoa, vai onks se vaan tää? Lasikatto? Semmonen, mikä voi ottaa pois. Joo. Mua vähän jännittää se haaste. Se pitää juoda se kastike. Se on ihan älytön juttu se, että se pitää juua se kastike. Pitäähän. Se pitää juoda. Me syödään yhteensä 8 siipiä. Eikö, kyllä me se syödään ja siis ihan oikeesti kukaan ei sitten luovuta silleen. No, mahaa jo ihan... nytkin. Onko? On, semmonen aamukipuja. Tänäänkin olisi ollut paljon mukavampi lähteä madepilkille. Ehkä me joku päivä mennään. Ehkä. Hei. Mitä? Hei. Kehukaa vähän tää autoa. No, tää nyt on melkein kehut on kehuttu. Että ei. Aika vähän on niinku enää kehuttavaa. Eikö mene tasaisesti? Kaikki ohi vai? Miten ei voi tasaisesti? Säädettävät niskat, on. Ei oo ihan joka urheilua. Ei oo. Eikö saksot säädettyä vähän pienemmälle? Täällä on ihan helvetin kuuma. Säädä vaikka sitä lämpöä pienemmälle. Niin. Vittu, mä oon ihan kuin joku kenraali saada. Pysähytään matkakeitaan. Joo, otetaan matkakeitalta piimää. Aletaan rakentamaan pohjia tuohon. Onks tollasilla huoltoasemilla, onks urheiluautoilla jotkut erilliset parkit? On. Ihan, se on siinä oven edessä suoraan. Mä en haluis parkkeerata tänään minkään rahvaa pieniä. Ei kannata, katsokko rahvaat sitten tahallaan kolehiin ovilla ja narmuttelee avaimilla. Siis ihan oikeesti. Ollaanko me vasta vittu Vierumäessä? Isossa kaupungissa, niin. Kun heti on pilkkuauto. Niin, vittu mä väistän tästä. No, aja karkuun! Täällä tätä kaistaa ja tää on kääntyvien kaistaa. Käännytäänhän on hiljaa, vittu! Se laittoi vilkun päin! Se on takaa-ajo. Aja tiesivuun! Aja tiesivuun! Pysähy! Morjesta! Vittu mikä tilanne, jumalauta! Tän takia mä en tykkää käydä isossa kaupungeissa, kun täällä joutuu heti tällä. Aina joutuu johonkin. Kierretään takaisin, tästä oikea. Tää on aina helpotus, kun näissä isoissa kaupungeissa on niinku nuolivihreä. Joo, se on se totta. Tietää, että vittu saa mennä, ei tuu kukaan mistään. Kyllä. On rajua vittu vähän tää. Onks tää vähän raju parkki? Ei oo. No niin, sit käsijarru saaks siin juo? Koitin sitä salkua juoda. Mä join jo piimää tossa matkalla. Joitko? Joo. Mähän join koko matkan piimää. Meinaat, että sä auttaa sua? Ei siin. Onks moni suorittanut sen, jotka on yrittänyt? Joka päivä join tän. Olisiko tässä varmaan semmonen 10-15 about, ketkä sen on saanut? Päivässä, joka päivä. No ei sentä. Tuossa mulla on maito. Joo, mut sit juot sen silleen juon ennen, alkuun. Juon alussa. Mäkin voit, mä otan taas maitoa. Tuoksi mä sullekin maitoa, mä riittääks sun piimä? Joo, otetaan, onks siellä piimä? Ei. Nyt on maitoa. Mä tuon maitoa teille. Tupla vihanneks, ne näköjään onkin jo tässä pöydässä. On, ei tajun. En mä tajun. Joo, on toinen. Aivan. Oli hyvä juttu. Oli hyvä.
Tässä lukee, syö 8 kappaletta tulissiipeä ja voita palkkasi. Vai joo, mikä? Ei siinä mitään juomisesta puhuta. Mistä sä Mika katsoit, että se pitää juoda? Sinähän siitä puhuu. Niin Mika sanoi minulle. Se luki siinä, minkä, kun mä luin sulle sitä lehtijuttua, niin se luki siinä. Hänne pääsee seinälle. Ere Lehtinen on päässyt seinälle. Siis ainoa, mikä mua tässä lohduttaa, on se, että Henri varmasti kärsii enemmän kuin minä. Ei se kärsi. Se ei ole sitten mikään maistoja. Ei. Niin kuin sä sanoit hyvin, lipasu ja luovut. Niin. Se ei riitä. Se ei riitä. Se ei tänään riitä. Koska tänään annetaan kaikkea. Olkaa hyvä. Kiitos. Olisikopa kuitenkin otettu tuo Huukin makkaraperunat? No se tässäkin oli ihan haaste, tuo 100 kappaletta. Niin, ja näkin olisi voinut olla valkoinen tästä. Niin olis. Olis siis. Vielä keritään vaihtaa. Syyä hyviä, juuaa hyviä. Mulle tuli kyllä se Hei, onks toi se seinä? Oh. Ja se väitti, että mitä 15? Siellä on 4 niitä. Niin. Kannattaa tälleen nyt, kun juosta sitä maitoa, niin hierot sitä tälleen, että se leviää mahdollisimman hyvin ympäri sun vatsakala. Joo. Vähän hyt. Joo, jos onnistuu, niin hyt. Hierotaan toista, se olisi paljon mukavaa. Niinhän se olisi. Mutta se menee aina siihen, että hierostelijaa. Mitään polttoaikaa ei ole, kun sen on suorittanut. Niin voi vaikka heti juoda maidon pois. Ei tarvitse mitään 5 minuuttia venata, koska usein ne on se, mikä on tosi ärsyttävää sitten kytätä kellosta, että joko saa syyä. Siis kerkeissä kuvaa, kun Antti on hyvä maito. Siis jos joku sopisi valion maitoksi, niin Antti. Ihan oikeesti. Raskaan työpäivän jälkeen parhaalta maistuu valion kylmä maito. Ai vitsi, mä luulin, että se toi. Niin mäkin. Toivottavasti siinä meni siis jotenkin uunirikki. Eikö tulispa äkkiä, että se olisi ohi nyt sitten, mahdollisimman. Mut ne pitää olla sitten niinku ne ei saa olla mitään tosi kuumia. Ei sellaa, että se on Sit jos ne on sika kuumia, se pitää ottaa, että ne on jäähdyttää. Ehkä käyttää hangessa vähän. Ei, nyt ne tulee. Oi pitkä. Sä seisit ite vaan vähän kauan. Onpa tää tuoksu hyvä. Mm-hmm. Kiitos. Ei muuta kuin hyvää ruokahalua. Kiitos. Onks nää miten kuumia? Ei, ne on kuumaa. Tää tuoksuu ihan sikatuliselta. Niin siis ihan sairaan tuliselta. Siis sen tietää nyt jo. Tässä on 9. Koska alkaa yskittämään, kun pitää nenää tässä yläpuolella. Haju on kyllä aika moinen. Tuoksu. Aika. Tuoksu. Sekä mä vaan mietin, että missä se lusikka on, että millä ne... Joo. Tää on tästä, mä en pysty enää. Mä otan nyt vielä. Anna, hei. Joku vois kerrota vielä nyt säännöt. Kaikki siivet pitää syödä. Koittakaa, ei saa juoda mitään, mutta sen jälkeen heti kun siivet on syöty, niin sit saa juoda. Eikö tuo pitää ensin hyväksyttää? Niin, täytyyhän ne pitää ne oikeesti kastikkeet täytyy nauttia sen. Ei, en mä sitten saa jo lähde yrittää. No kyllä, sä lähdet yrittää, kun me ollaan tänne asti ajettu. Ja ei aika rajaa. Ei. Ja. Ei, mutta onkohan nää kuumia? Voiko se joku koittaa? Sano, että ei oo kuumia. Mikä on teidän taktiikka? Taktiikka on se, että mahdollisimman nopeasti ja silleen, että... Mut jos onkin niin rajua, että sä vasta huomaat myöhemmin, että nyt on virhe, että sä oot syönyt jo vaikka 5 niistä. No sitten se oli virhe, mutta jos sä syöt nyt 1 niistä ja jäät makustelemaan sitä, niin eihän se kestää... Siis tämähän pitää raivoa. Niin täytyy. Tää pitää sille, että sun pitää ainakin ne 6 ensimmäistä saada sille aika tosi nopeasti. Aloitetaanko? Aloitetaan. Hei. On tää paha. On tää aika paha. Oo! Ei näitä vaan voi ahmi. Ah.
Mitä ihmettä? Ai vittu! Mä pystyn syömään enää. Hei! Ei ole enää hyvä. Ah vaiko. Ette sä nyt tämän? Musta ei oo mihinkään. Ihan oikeesti. Ei tästä tuu mitään. Huomenta. Ei oo mitään mahu, ei mitään. Mikä on se kovin jätkäläistä? Ei. Miten Antilla nyt? Noin. Ei vaan pysty. Mikalla näkee naamasta, että on niinku tosissa. Ihan vitun tosissa. Ei oo. En mä vaan pysty. Mitä nyt on? Syöty, jos se olis. Mitä helvää? Se oli nopea. Eipä niitä ollut kukaan edes. En mä pysty näin tämmösiä. Antti vetää vielä. Nimiseinä. Nimiseinä. Oliko siellä jotain lusikkaa? Tulee, lusikka tulee sieltä sitä. Mä en vaan pysty. Ei täs. Sieltä. Kiitos. Oot ihan mieltä. Oh. Meni läpi tai ei, mutta tossa se nyt saa olla. Ante. Tee sitä suusta. Ei mitään. On kova. Ei vittu. Ai, ei ollut mitään. Eikö? Ja ei mitään. Onks lisää maitoa? Ei. Ei mitään mahdollisuuksia. Ei minkään näkyy. Ei mä pysty. Mun kieltä polttaa niin paljon. Saanko toisen mainon? Mä tuo saman tien kaikille. Saanko mä kaksi? Se on hyvä. Laskekaa. Monta saanko se? En mä tiedä, kun mä syliin osaan. Kolme. Mä jään eläkkeelle näistä tulisista videoista, koska ei. Toi on pahin toi. Se polttaa täältä kurkusta. Eikö sun kieltä polttaa? Ei yhtään. Kurkkua vaan polttaa. Siis mä en ymmärrä. Siis toi mun kieli. Sitä vittu siihen sattuu niin paljon. Nää sivut on. Ei mun tunnu siellä kielessä. Missä? Kielessä ja huulissa. Aha. Siis se on ihan sairaista. Niin niistä kielen sivuissa tuntuu. Ei kun koko kieli. Herralla on iso kieli, että jos sitä polttaa, niin puolta koko hernystä polttaa. Hei, tosi hieno suoritus. Kiitos. Se piti vaan syödä mahdollisimman nopeasti. Sillä ettei kerennyt keskittymään. Tää kito menee ohi sitten se. Tää riippuu paljon syö. Ei, mulla polttaa huulia ihan vitusti vielä. Me tehdäänkö vaan makeita haasteita? Oisitko sitten halua syödä jotain ihan oikeeta ruokaa? Häh? Oisitko sitten halua syödä täällä jotain? Älä nyt. Niin. Oliks hyvää? Oli. Me kaikki saatiin suoritettua. Joo. Joo, siis näin. Tässä on tyhjä kori. Mm-hmm. Joo joo. Kiitos. Sehän meni hienosti. Niitä ei saa kattoa. Saa vie pointteja. Joo ei, mä ihan täysin luotan. Hei, jos mä tilaan nyt ne. Mitä sä haluat? Varmaan toiseen samalla. Ei, kun mä voin viiä 40 noit siipiä kotiin. 40 siipiä kotiin? Joo, samas kastikkeessa. Mä oikeesti Mikan takia, niin mä söin enemmän
kun mä pystyin. Koska mä katoin, mä näin, että Mika yrittää niin kuin ihan vittu tosistaan. Mä ajattelin, että mä yritän sinnitellä vähän pidempään, kuin mä olisin normaalisti luovuttanut vittu aikaisemmin. Jos mä olisin luovuttanut aikaisemmin, niin mä en välttämättä olisi... Niin, että me voidaan pistää niinku vähän meidänkin nimeä joo, sinne seinälle semmoinen. Mut kun mä katon, kun sä söit, mä ajattelin, että vittu, että mä yritän hetken vielä ennen kuin mä niinku luovutan. Tärisyttää oikein. Sito otetaan niitä sun nahakkaan. Ilkeä. Ei. Ei tuu. Eikä tuu. Niin, tästä tuu autolle ja piimää litra perään. Mut tota, ei... Eikö oo toi Nemesis edelleen pahempi? Oho. Tää on Mikan viimeinen video. Mut tota, onks tää pahempi kuin se pähkinähaaste? Ei. Ei. Supeuhtero kestää niin kauan. Tätä ei pysty tekemään niin, että hei mäpä kokeilen tehdä toi. Vaan tarvii päättää, että hei mä teen toi. Syö mahdollisimman nopeasti. Ja sillä selvä. Ja mulla on huono itsekuri, sen takia mä en pystynyt tekemään. Siis se päättäväisyys. Mä oon vaan vitun nössä. Mä en pystynyt sen takia tekemään. Niin on. Minä. Me ollaan kumpikin. Mika tekee kaikki tämmöset haasteet. Joo, tästä tekee. Onneksi ollaan. Niin. Kiitos, kiitos. Tää oli meidän viimein tulinen haaste. Et oli kiva suorittaa tää niinku. Hei, todellakaan. Sä suoritat. Me ruvetaan netistä etsiä kaikkea. Hei, kiva oli viimeinen tulinen. Sä syöt Nemes-levyä ja me syö Antin kanssa Fatserin. Niin, siis. Niin. Huokki. Niin. Tuntuuko sun vatsasta jossain? Haluaisin sanoa, että ei tunnu. Ylävatsasta alkaa tuntumaan, mutta ei sellaista vääntöä. Vaan sellaista pientä. Semmoinen lämmin. Niin. Että se on saanut ruokaa. Mä en kuin juonut kahvia. Joo. Semmoinen. Joo, joo. Okei. Okay. Mä toivon, että se ei tästä hirveästi muuta. Niin, koska rellunpenkit on oksennuksessa ja paskassa. En mä sen takia vaan, että... Koska mun mielestä... Teit hienon suorituksen, mun mielestä ei oikein se kärsit. Voitko mennä laittaa niiden seinään? Jos, no saa se sinne. Mennään! Siihen vaan tussi on vähän paksu, mutta yritän siihen saada. Ja sit koodahaa. Selkeä on, hyvä. Sä oot itse laittaa no niin, sen okay, kuule. Me nyt tullaan saattamaan sun. Joo, ja kaputtamaan siihen. Mun täytyy avata. Täytyy ottaa tarra pois. Jee! Jee! Kiitos paljon! No niin, ai loppu yhteenveto. Niin, ensinnäkin se, mua ei harmita nyt tää epäonnistuminen yhtään, koska nyt näki sen oman surkeen tasoni. Niin enää turha yrittää yhtään. Eiks pitänyt tän loppu yhteenveto? Mika eli hyvän elämän. Sulta jää jälkeläisiä ja tota... asuntolainaa ja ei ihan kaikki jää. Siis joka kerta, kun on joku tällainen tulinen juttu, niin sä jotenkin toivot salaa tai niinku kuvittelee, että jos ei se olekaan niin paha. Niin kuin tiedät, jos se onkin miedompi kuin mitä niin. Mä tiedän, kun tää kuitenkin myy ravintolasta, että tuskin tää nyt oikeesti mikään paha niinku verran. Niin, mutta se haju jo teki. Kyllä se haju paljastaa aika paljon. Mutta aika raju, että Anttikaan. Ei siis, ei siinä ole mitään rajua. Toi on oikeasti raju haaste. Eikä, sä et olisi lähellä. En. Ois kova, kun me tultais Antin kanssa sellai huomenna kahdestaan tänne. Ei puhuta sulle. Ei. Ja syötäis hampurilaisateria. Mane soppa tehdään seuraava. Seuraava ruokavideo on oma madekeitto. Meillä on varma madepaikka. Oh. Onkin kiva, kun tää saa jatkumaan tää video, kun nyt jo kerrotaan, että seuraavalla kerralla ollaan madepilkillä. Mm. Se ja on sitä mielestä. Seuraavalla tehdään madesoppa. Niin. Henkka ei jätä koskaan. Henkka ei jätä kiitti, me jätetään aina. Me jätetään aina. Kiitti, moro! Ihan ryssät. Puulastakin. Mikä? Siis onneksi kuvattiin muutakin konsaa kuin tuo syöminen. Joo, ei tästä neljäs on vaan menty sinne ja ruvettu kuvaamaan. Katsojakin olisi vituttanut. Sinuakin. Rapistelet sä sitä mun vinksipussissa? Anteeksi, mutta haluan laittaa turvavyön ai kiinni. Niin, hyvä, että muistat. Sillä aikaa rapisteli. Mä meinasin unohtaa pistää oman
elämän myötä. Henkiriepu, niin saisin säästää. Pitääkö se paikkansa, jos painaa torveen, niin valot vaihtuu nopeammin vihreäksi? Joo, joo. Kato, joku käveli punaisia päin. No niin. Tuommoista ei heinulla suvaita yhtään. Ei. Se viedäs takaisin tonne. Kato, yksi lainkuulijainen, ja sekin on tommonen vielä meitä vanhempi mies. Kaikki naisihmiset käveli punaisia päin. Joo, ei käveli. Mietin. Mä mietin. Huomenna perjantai. Ja made pilkki. Mä ootan sitä. Niinpäkin. Mä oon ihan varma, että nyt tulee. Siis ihan oikeasti on varma. Tää ei oo mitään paskapuhetta, vaan nyt se ketsuppipullo aukee. Nyt se aukee. Jos se aukee ketsuppipullo, niin sit aukee viinapullo. Mä en muuten tiedä vielä, että pääseks mä huomenna kuvaamaan. Mikset? No sitten. Mun piti mennä sen töihin. Sitten herjaan. Hei, et sä koko päivä töissä? En nokkaan. Sä käyt vaan pari tuntia tutustumassa. Mä oon kyllä siinä mielessä onnellisessa asemassa, että mulla on niinku varaa ajaa tällaisella. Joo, niin. Ei kaikilla. Ei joo. Renault! Peugeot! Citroën!